Joo, ja tää pohjasuunnitelma on tehty sillä tavalla, että... Jos se ei neidille passaa, niin se saa turpaas. Ja makuuhuone. Ja kylpyamme on remontoitu ihan viimeisen päälle, joten... Siinä mielessä asiat on ihan hyvin. Entäs putket? Putket? Niin, tosiaan ne putket. Mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka on... Pettänyt häntä Heikin kanssa. Miten on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa putkiremonttia lähiaikoina? Ei oo, ei tosiaan. Jos ei sitten... Äitis mäkätä! Ja laita kissahiekkaa pönttöön. Joo, kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuva. Joo, mutta tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte hypätä sillalta alas. Ja maksakaapa samalla 30 €. Niin. Asiahan on sitten sille selvä. Tää vaikuttaa kyllä aika hyvältä. Joo, mäkään en muuta täältä mistään hinnasta, mutta seksiseppo mä vaatii... Kylpyammeeseen. Sitä piti vielä kysyä, että minkälaiset naapurit tässä on? Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Mutta juoppojakin saa, jos sitä tahtoo.